Marsrapujahtiin, hei saksiniekat, here we come. Marsrapujahtiin, on saksiniekat, nam nam nam. Mä oon Heikki Ahopelto, keittiömestari ja Almannin oppilaitoksen osapäiväopettaja. Ja me ollaan Almannin oppilaitoksen aitassa. Tänään puhutaan ravuista. Ja niin kuin tavalliseen tapaan, niin aloitetaan se pienillä pistoilla. Ravuista oppilaat saa semmoisen perusopetuksen siitä, mitä ravut niin kuin kokin kannalta eläimenä on ja miten niistä sitten tehdään asiakkaille tai ylipäätään ruokailijoille ruokaa perinteiseen tapaan. Ja sitten ehkä vähän verrataan sitten muihin niin kuin meren rapuihin. Rapu on monipuolisempi ruoka kuin mitä äkkiä ajatellaan, eli sen lisäksi, että heinäkuun 21. päivä alkaen niitä tarjoillaan sellaisenaan keitettynä tillin ja paahtoleivän kanssa, snapsien kanssa kenties, niin sen lisäksi niin siitä voi kuitenkin valmistaa ruokaa ja kuorista pitää ehdottomasti keittää joko kastiketta tai keittoa. Elävien rapujen säilytykseen liittyy se, että nehän parhaiten säilyy kyllä niin kuin sitten luontaisessa elinympäristössä, sumpuissa, TMS. Ja sitten kun se tuodaan ravintolan keittiöön, niin käytännössä kerrotaan, että kauanko niitä on mahdollisuus siellä saada ja minkälaisissa olosuhteissa säilymään se muutama vuorokausi. Keitetyn ravun säilytykseen liittyy se, että se muutamia vuorokausia säilyy keitin liemessään, kun sinne ei mennä koskemaan likaisilla käsillä tai likaisilla työvälineillä. Ja sitten jos halutaan pidempi säilytys, niin sitten rapuja voi pakastaa, mutta ne ehdottomasti pitää pakastaa sitten sen keitinliemen kanssa. Ja sitten sulattaa hitaasti kylmiössä ja kenties sitten varovasti kuumentaa siinä keitinliemessä. Rapu pitää pestä hyvin ja jos se on kovinkin likainen jostain syystä, niin se pitää kyllä sitten harjata ja rapsutellakin puhtaaksi, että sitten se keitetty rapu on mahdollisimman puhdas käsitellä sitten sen syöjän. Ja se tosiaan katsotaan ensin, että se on elävä, samalla kun se sitten huuhdellaan kylmällä vedellä, niin siinä viimeistään näkee, että se on elävä ja vaan eläviä rapuja keitetään. Ravut, niin kuin muutkin äyriäiset kuollessaan, erittää myrkkyä, joka voi aiheuttaa tai aiheuttaakin tämmöisen ruokamyrkytyksen kaltaisen tilan, joka voi olla niin kuin voimakaskin. Et siinä voi käydä tosi huonosti. Tässä mulla on 10 litraa reilusti kiehuvaa vettä, johon lisätään 3,5 grammaa karkeata merisuolaa, eli siitä tulee silloin 3,5% suola. Lisätään sinne veden joukkoon ja samoin muutama sokeripala pyöristämään. Tässä on tilliä. Tilliä ei välttämättä tarvita ravun keittämiseen. Joidenkin mielestä taas sitä pitää olla tosi paljon. Eli se on makuasia. Tässä on tillin kukintoja, eli kruunutilliä ja sitten ihan tilliä sellaisenaan. Kumpaakin tai jompaa kumpaa voi käyttää. Tässä tapauksessa mä laitan sinne keitinveteen hieman tavallista tilliä, tämmöisen yhden hyvän nipun. Ja murskataan se, jotta siitä lähtee hyvin sitten nopeasti makua tuonne keitinliemeen. Ravut lisätään isoimmat ensin keitinliemeen ja keitetään 5-10 minuuttien koosta riippuen. Isommat vaatii sen 10 jopa ylitte ja keskimäärin semmoinen 5-6 minuuttia. Ja semmoisia hyviä merkkejä sille, että koska rapu on kypsä tai valmis poistettavaksi sieltä keitinvedestä, niin on se, että ne nousee pintaan ja sitten kuoren ja panssarin väliin, pyrstön ja panssarin väliin muodostuu semmoinen ihan selkeä rako. Se, että se vesi pysyy kiehuvana, niin se on tärkeää sen takia, että ne ravut kypsyy suurin piirtein saman ajan. Että ei niin kuin yhden ravun lisäämisen jälkeen tarvitse odottaa puoli minuuttia, että se kiehuu uudelleen, jotta voidaan laittaa seuraava rapu. Ja sen takia sitä vettä pitää olla runsaasti ja saada semmoinen iso määrä vettä kiehumaan reilusti ennen kuin ruvetaan ensimmäistäkään rapua lisään, että ne ravut ei jäähdytä sitä isoa vesimäärää nopeasti.
ravut kiehuu, niin aika nopeasti ne muuttuu punaiseksi. Ja se johtuu siitä, että nämä kaikki muut väriaineet, mitä ravunkuoressa on, paitsi punainen ja periaatteessa keltainen, niin ne kuumetessaan ja kypsyessään haihtuu ja jää jäljelle punaiset ja osittain keltaiset väriaineet. Ja siitä syystä tämä rapu muuttuu punaiseksi. Se ei ole mikään merkki sitten kuitenkaan vielä sen ravun kypsymisestä. Kaikkia rapuja pitäisi keittää kyllä, sanotaan nyt pyöreästi se 5 minuuttia, ellei ne ole ihan pieniä. Ja sitten kun ne on tosiaan, kaikki näyttävät kypsille, ovat nousseet pintaan, kaikissa näkyy rako, niin ne yksitellen poistetaan sieltä keitin vedestä. Ja pidetään huoli, että siinäkään vaiheessa niitä rapuja ei rikota. Eli yksi saksinen rapu ei ole täydellinen rapu. Raputhan syödään käytännössä aina tässä meidän perinteessä niin kylmänä. Voitaisiin syödä lämpöisenä, mutta että se ei kuulu tähän. Kun ne syödään käsin ja halutaan, että ne on meheviä ja imennyt itteensä paljon tillilientä, niin se ei kuumana enää sitten maistuisi samalle. Nyt ravut alkaa pikkuhiljaa nouseen pintaan. Ja se on ensimmäinen merkki siitä, että ne alkaa kypsyä. Nyt ne on noin 5 minuuttia kiehunut, ne oli ihan hyvän kokoisia rapuja. Niin nyt vielä varmistetaan, että sinne kuoren ja panssarin väliin muodostuu rako. Ja näissä ei sitä oikeastaan missään vielä ole. Se on aika lailla samanaikainen tapahtuma. Täällä näkyy jo, että rako on tänne alkaa muodostua, mutta menee aika nopeasti vielä kiinni.